Osakeyhtiö Lamit.fi on suunnittelutoimisto, joka toteuttaa erilaisia web-laskentajärjestelmiä rakennusten energiatehokkuuden parantamiseksi. Energia-asioita kannattaa suunnitella tarkasti jo ennen rakennuksen rakentamisen aloittamista. Suunnitteluvaihe on erittäin tärkeä, se lyhentää työaikoja, se helpottaa rakentamista ja suunnittelijat saavat oikeanlaista tietoa, mitä heidän tulee suunnitella. Rakennus koostuu erilaisista rakenneosista ja erilaisista kokonaisuuksista, jotka vaikuttavat suoraan rakennuksen energiatehokkuuteen. Seinillä on tietysti pinta-alansa puolesta erittäin suuri merkitys. Hirsiseinän, jykevä hirsi, paksu hirsi, tiivissyisyys antaa sille paremmat ominaisuudet eristää lämpöä sisältä ulos. Harkkoseinässä kiinnitetään ja kannattaa kiinnittää huomiota harkkojen tiivistämiseen toisiaan vasten. Erikoisesti harkkojen päädyt on tiivistettävä huolella. Ikkunoilla on monta merkitystä. Ikkunasta tulee valoa sisään, valon mukana tulee lämpöä sisään. Ikkuna päästää ulos lämpöä. Se voi olla tiivis, se voi olla monilasinen, sen eristävä ominaisuus muuttuu. Joten ikkunoilla on, vaikka sitä on pinta-alaltaan vähemmän, sillä on suuri merkitys kokonaisuutta ajatellen. Yläpohja sijaitsee nimensä mukaisesti rakennuksen yläosassa katossa. Sen pinta-ala on suuri ja siellä lämpöä kerrostuu rakennuksen yläosiin, joten lämpövuoto on myös vaikuttava. Rakenteisiin kannattaa lisätä riittävästi esimerkiksi puhallusvillaa, kuten kohteessamme, ja sen alle tuleva tiivistys eli höyrysulku on silikoonin avulla vielä liimattu kiinni siten, että vuotoja ei pääse syntymään. Rakennuksen päätykolmioissa on myös 20 senttiä puhallusvillaa ja sen lisäksi sisäpuolelta käytetyllä uretaanilevyllä on lisää eristetty seinää, joiden väliset saumat on vielä silikoonilla tiiviiksi liitetty. Vuoden 2012 rakennusmääräysten mukaisesti rakennuksessa on käytettävä uusiutuvia energioita lämmittämiseen tai muun energian tuottamiseen. Rakennusvaiheessa on siis erittäin tärkeää sijoittaa tulevien järjestelmien talotekniset laitteet niille kuuluville paikoille. Esimerkiksi tässä olemme sijoittaneet aurinkoenergiaputkituksen jo valmiiksi viemään alakerrasta varaajalta suoraan katolle. Maalämpöratkaisua varten olemme jo asentaneet maalämpökaivot. Tässä rakennuksessa noin 150 metriä syvä. Rakennukset varustetaan usein lattialämmityksellä. Lattialämmityksen alta löytyy alapohjaeristeet, joten eristämiseen kannattaa käyttää riittävä määrä, esimerkiksi 20 senttimetriä styroksia tai vastaavaa laadukasta eristettä. Ilmanvaihto vaikuttaa rakennuksen energiankulutukseen jopa 30% rakennuksesta riippuen ja käytöstä riippuen. Riittävällä vuosihyötysuhteella varustettu ilmanvaihtokone takaa sen, että energiaa ei haaskata. Hahmoitimme juuri kokonaiskuvaa rakennuksesta ja sen energian käytöstä. Siihen vaikuttaa siis hyvin monet asiat. Sen takia suunnitellaan etukäteen, mitä tehdään ja miten tehdään, ja sitten laaditaan energiaselvitys tehtyjen rakennuspiirustusten ja suunnitelmien avulla. Energiaselvitys muodostaa myös energiatodistuksen, ja ne ovat erittäin tärkeitä ja olennainen osa rakennuksen suunnittelua. Lamitin palveluina mainittakoon erikoisesti erilaiset laskentapalvelut. Laskemme talotehtaille, rakennusliikkeille energiaselvityksiä uusia rakennuksia varten. Energiaselvitys tarvitaan jokaisen rakennuksen yhteyteen silloin, kun haetaan rakennuslupaa. Hyvän suunnittelun avuksi Lamit on kehittänyt erilaiset energialaskentaohjelmat. Energia Premier on Suomen ensimmäinen sertifioitu VTT:n sertifioima energialaskentaohjelma. Energia Junior on pienille rakennuksille tarkoitettu ohjelma,
jota jokainen rakentaja itse voi käyttää webin kautta. Energia Senior on vanhoille olemassa oleville rakennuksille toimiva laskentajärjestelmä. Uusille suurille rakennuksille vaativampaan laskentaan Lamit on kehittämässä vuoden 2012 määräysten mukaista Energia Superior-ohjelmaa. Energian kulutusta vähentämällä kulutamme vähemmän polttoaineita, fossiilisia polttoaineita, jotka synnyttävät erilaisia haitallisia kaasuja ilmakehään. Ilmakehä lämpenee näyttävästi, on nostamassa keskilämpötilaa maapallolla, joka johtaa taas erilaisiin ilmiöihin, tapahtumiin ja muutoksiin kaikkialla. Lamitin järjestelmillä suunnitellaan ennakkoon rakennuksia. Ennakkoon suunnittelemalla voit parhaiten vaikuttaa lopputulokseen. Asettamalla tavoitteita kohteessa käytettyjen yksityiskohtaisien menetelmien selvittämiseksi ja toteuttamiseksi sinun kannattaa olla yhteydessä Lamittiin tai Vaaran Aikkitaloihin.